ajattelin tehdä pientä päivitystä, vähän uutta videoa. Olisi tarkoituksena tehdä tämmönen vähän tämmönen treenipäiväkirjatyyppinen video pitkästä aikaa. Mulla on tässä aika kova treeniblokki nyt menossa tohon karhunkierroksen 166 kilsaa varten. Ja no, saa nyt nähdä, että päästäänkö sitä edes järkkäämään, mutta sitä varten tässä on nyt treenattu aika kovaa edelliset kuukaudet ja nyt on vielä muutamat, tai oikeastaan pari-kolme viikkoa vielä kovaa treeniä ja sitten aletaan jo vähän keventelemään ennen kisaa. Mutta saa nähdä, että pystytäänkö järkkää, jos ei, niin sitten juoksen jonkun omatoimisen FKT-tyyppisen. Että olisiko sitten joku reitti 2 tonnia tai joku vastaava tässä kevään aikana. Ja ei varmaan mitään se ihmeempää. Mulla olisi tarkoitus tässä viikon aikana kuvata kaikki mun treenit. Vähän minkä tyyppistä mä treeniä mä teen, miten mä valmistaudun tuohon karhunkierrokselle ja vähän mitä mä syön ja mitä muutakin tulee puuhailtua tässä. Kevät alkaa olla jo ihan hyvällä mallilla, että se on polutkin aika hyvässä kondiksessa jo ainakin täällä keskuspuistossa. Nuuksiossa mä en ole vähän aikaa nyt käynyt, että en tiedä miltä siellä näyttää, mutta eilen mä tein tossa tommosen 70 kilsan lenkin tässä keskuspuiston polulla. Ja pikkus oli vielä jäätä, mutta aika hyvässä kunnossa kuitenkin. Aika mutastahan täällä on, mutta oli kyllä tosi hauskaa josta pitkästä aikaa kunnon polku pitkis. Ja tänään on siis 12.4. maanantai. Maanantai, mulla olisi tämmönen aika kevyt palauttava päivä, niin kuin tänäänkin. Mulla tulee tässä varmaan kuin 14 kilsaa nyt tässä pikku. Kävin itse asiassa tuossa vähän hakemassa ruokia ja siinä samalla teen sitten tämmösen pikku palauttavan lenkin. Kävelyä, juoksua ja semmoista. Nyt lähden tästä syömään kunnon safkaa ja sitten huomenna jatketaan taas treenejä. Kävin tässä samalla reissulla tuolla Kampin ruohonjuuressa hakee uuden tämmösen sponssituotekassin. Siellä oli tällä kertaa tämmösiä Pohjolan marjoja, tää on tämmöstä kuivattua jotakin jauhetta. Sitä on aikaisemminkin ollut tämmöstä kokovin viherjauhetta. Sitten on tämmösiä spirulinatapetta ja pähkinöitä, manteleita ja parapähkinöitä. Ja sitten oli kuivattuja mannoja. On kyllä siistiä. Sulat polut. Ihan mahtava laji polkujuoksu. Lähden pikku palauttava, nyt on siis tiistai. Pikku palauttava lenkki, tai no mulla tulee joku puolimaratonin verran tässä keskuspuiston poluilla. Aamupäivän tein tossa töitä pari tuntia ja söin muutaman banaanin, vähän tahinia. Ja lähdin sitten poluille. Mulla on tossa podcastin nauhoitus heti tän jälkeen, vähän jotain pientä kerkeä syömään sitä ennen. Ei kerkeä sen pidempää lenkkiä tässä tehdä. Tänään ei mitään sen kummempaa varmaan. Muuten varmaan ihan palauttelua, syömistä, valmistautumista. Huomenna olisi tarkoitus tehdä sitten kovempi treeni tossa. Joku PK, vauhtikestävyys, joko vetoja tai joku tasavauhtinen VK-treeni. Mulla tulee varmaan tupla lenkki huomenna, aamupäivällä kova ja iltapäivällä kevyt, palauttava. Torstaina mulla on valmennus, siis mä teen siinä varmaan
vähän jotain omatoimista sen jälkeen, niin tulee varmaan kun 25-30 kilsaa perjantaina. Itse asiassa on myöskin valmennus. Siinä on semmoinen pitkä lenkki Jukan kanssa, lähdetään Nuuksioon vetämään. Varmaan koko päiväksi, katsotaan paljon siinä tulee matkaa, mutta varmaan semmoinen 6-7-8 tuntia ainakin siellä Nuuksion poluilla. Lauantaina sitten taas vähän kevyempi päivä ja sunnuntaina olisi tarkoitus sitten pitkä lenkki. Pitkä lenkki varmaan, lähden taas Nuuksioon, mutta mä jatkan nyt tässä lenkkiä, niin kerkeä tuonne podcastin nauhoituksiin vielä. Keskiviikko aamupäivä. Tein tässä pari tuntia töitä aamulla ja tänään olisi vuorossa sitten VK-treeni. Mä tein varmaan tommosen 12-14 kilsaa vauhtikestävyyttä. Kesäinen keli alkaa jo olla. Hyvin sortsella tarkenee. Mä en tästä nyt ottaa lämpöä ja lähdetään painaa vähän reippaampaa. Hyvä treeni oli. Tuommoinen reipas puolimaratoni 1-2-2 tuossa keskuspuistossa tuli juostua. Mä tässä palkkari nostin tämmöstä uutta pähkinäsuklaa palkkarijauhetta. Ja sit mulla on vähän chia-siemeniä. Sit mä laitan näitä kuivattua mannoita. Hyvä pikku palautusateria. Pikku iltapäivän juoksulle Seurasaareen. Upea sää. Nyt on torstai. Käytiin tossa valmennettavan kanssa vetämässä hyvä 6x10 minuutin VK-treeniä. Mulla tuli sitten siinä vähän ekstraa vielä, niin tuli 32 kilsaa yhteensä. Tälle päivälle mä luulen, että en käy enää tänään lisää juoksemassa, eli loppupäivä sitten vaan lepoa, ruokailua ja vähän kehonhuoltoa. Voisin tuossa näyttää vähän pikku venyttelyrutiinit, mitä tulee nykyään tehtyä lähes tulkoon joka ilta. Ja ei varmaan mitään sen ihmeempää. Huomenna olisi tarkoitus lähteä Nuuksioon. Meillä on siellä valmennettavan kanssa vedetään pitkä lenkki. Saa nähdä kuinka pitkä. Mä oon luvannut lähteä koko päiväksi, niin katsotaan kuinka pitkä tulee. Ja me tässä hakemassa vähän ruokia kaupasta. Täydennystä kaappeihin. Spenaa. Portakaalia. Reilusti banaania. Totta kai. Mämmiä. Vielä löytyy kaupasta. Halvalla saa ja mämmi on hyvää. Sitä tulee syötyä paljon. Suklaata. Pastaa. Leivota margariinia. Kesäkurpitsa. Kukkakaali. Kaurahiutaleita. Rypäleitä. Tomaattimurskaa. Rusinoita.
riisiä, spagettia, bataattia, lisää tomaattimorskaa, makaroneja, jasmiiniriisi, maapähkinävoita, porkkanoita. Oliko muuta? On täällä jotain vielä. Lehtikaali. Suikkapaprika. Todella hyviä. Avokaado. Siinä oli kaikki. Eiköhän näillä päädytä viikonlopyyli. Alkaa olla jo nukkua menoa aika pikkuhiljaa, mutta ensin pieni venyttelytuokio. Nopea aamupala, muutamat lusikalliset mämmiä ja banaani. Siinä lähtee päivä hyvin käyntiin. Jes, kävin tuossa Jukan ja Tanjan kanssa heittämässä Montreal 54 kilsaa. 7,5 tuntia lepposta köpöttelyä. Napostelin näitä Nostin proteiinibaitseja. Tosi hyviä matkalla. Ja nyt himaa syömään. Kokkailtiin mun tän hetken lempisafkaa, eli bibimbappia. Niin tässä on ihan riisiä ja sitten tämmöstä gochujang kastiketta. Sitten vähän porkkanaa, tofua, parsakaalia, pinaattia ja avokadoa. Kaikki sekasi. Erittäin hyvää. Se on lauantaipäivä. Lähden tämmöselle ihan kevyelle palauttavalle polkulenkille tää keskuspuistoa. Eilen oli tosiaan vedettiin Juka ja Tanjan kanssa se 54 kilsaa Montrealit on Nuuksiossa. Semmosta ihan rauhallista vauhtia, 7,5 tuntia meillä siinä meni. Koko päivä oikeastaan pyöräili vielä sinne aamulla pyöräili sinne Espooseen, sitten sen lenkin jälkeen vielä pyöräili himaa. Tuli ihan reippaasti liikuntaa eilen. Semmonen kymmenisen tai vähän vajaa 10 tuntia, 9,5 tuntia tai semmoista. Ja tänään varmaan tulee tämmönen 15 kilsaa yhteensä tässä. Ja sit huomenna olisi tarkoitus taas vähän pidempi lenkki. Varmaan semmonen 70 kilsaa noin tässä poluilla. Varmaan tässä keskuspuistossa olisi tarkoitus juosta. Ja koitan hakea vähän nousumetrejä tuossa paloheinässä. Saatan käydä tuossa jättärillä myöskin hakea vähän nousua sieltä. Siinä kuitenkin paloheinässä tulee se joku 35-40, ehkä 35 metriä nousua yhdellä. Ja jättärillä tulee melkein tuplat, tulee se 65 metriä suunnilleen yhdestä noususta. Niin siinä kertoi vähän reippaammin tuolla jättäristä nousuun. Niin se on hyvä hakea vähän tolta jalkoja siihen ylä- ja alamäkeen nyt, kun kisat alkaa olla lähellä. Toivottavasti vaan päästään järkkäämään nyt. Karhunkierros tässä on nyt 6 viikkoa. 6 viikkoa aika olisi karhunkierrokselle. Että nyt on hyvät hetket tehdä näitä pitkiä lenkkejä ja reippaasti määrää. Varsinkin mulla justiin satamaallinen tavoitteena siellä. Niin. Mutta joo, aina sölkkäinen tästä himaa ja loppupäivästä varmaan ihan kevyttä lepoa, vähän kävelyä, syömistä ja vähän työntekijöissä. Toivottavasti sitä pitkikselle.
aamu ja tänään sitten pitkis päivä. Olisi tarkoitus, jos semmonen 75-80 km jotain siltä väliltä varmaan. Komore lähtee Sense Ultra 5-litranen reppu. Otan litran vettä mukaan, sieltä pystyy sitten täyttää yhdestä paikkaa ainakin kerran pullot. Ja sitten jalkaa lähtee Ultra 3. Ja nostin vauhtikarkkeen reilusti mukaan, eli pari tämmöistä pakettia ja pussillinen pienempiä paloja. Enkö mä näillä pärjällä? Huhhuh, se on pitkis tehty, 77 kilsaa vähän päälle. 7,5 tuntia. Oli kyllä lämmin päivä tänään, mun meni joku 3,5 litraa vettä. Ois voinut jopa vetää vähän enemmänkin. Että nyt on aika moni jano. Nyt syömään. Katsotaan vähän tästä Stravasta vähän tätä mun tämän viikon treenejä. Maanantaina mulla oli tommonen ihan kevyt palauttava 14 kilsaa. Tiistaina oli kanssa aika tommonen kevyt 22 kilsaa, mitä mun tuli siinä aamupäivällä. Ja sit käytiin vielä tossa iltapäivällä kevyt lenkki. Keskiviikkona oli sit vähän tommonen reippaampi puolimaratonin mittainen. Tuommoista. No mulla tuli alku- ja loppuverryttelyt semmoinen pari kilsaa molempia ja sitten olisiko siinä tullut 15-16 kilsaa sitten reipasta seposta. 3.40 ehkä keskivauhtia tasolla. Sitten oli kans keskiviikkon iltapäivän, sitten käytiin tuossa Seurasaarissa vähän pölkällä. Torstaina oli valmennus siinä asiakkaan kanssa. Siinä kertyi sitten ihan reippaasti 32 kilsaa tuossa keskuspuistossa. Sitten perjantainahan oli tämä fillaro ensin aamulla tuonne Espooseen. Sitten käytiin siitä toi Montreili Pirttimäestä lähettiin ja 54 kilsaa kierrettiin sitten Tanian ja Jukan kanssa. Ja 7,5 tuntia siinä taas mennä matka-aikaa. Että sitten vielä fillaroin siitä himaa sen 18 kilsaa. Lauantaina oli sitten kans ihan palauttavaa kevyttä muutamassa pätkässä. Ja sitten sunnuntain, tässä oli sitten sunnuntain lenkki, eli 77 kilsaa ja reilu 2 tonnia nousuu, 7,5 tuntia meni aikaa. Lähdin niinku täältä keskuspuisto ensin polkui pitkin tuonne Paloheinää. Siellä jonkun aikaa vähän sitä Paloheinämäkeä ylös alas, sit juoksin siitä jättärillä. Venin siellä sitten se 2-3 tuntia ja sitten juoksin takas tonne. Sitten vähän tuolla Paloheinän, kävin tuolla Pitkäkoskella pyörähtämässä ja sitten takas polkuja pitkin takas tonne Laaksoon ja sieltä himaa sitten. Hyvä lenkki oli. Ja 240 kilsaa mulla taisi, 250 kilsaa mulla kertyisi tällä viikolla. Tässä näkyy mun edellisten 4 viikon keskiarvo, 240 kilsaa vähän päälle per viikko. Ja aikalaan tuommoista 24 tuntia on ollut juoksua aika keskimäärin tuossa 4 viikolla, eli sulla on tuommoista 6 minuutin kilsoja keskimäärin tullut hölköteltyä. Semmonen viikko. Tää alkaa olla viikko paketissa hiljalleen. Ajattelin tehdä tämmösen pikku loppuhöpinän tähän videon päätteeksi. Tänne asti kun oot jaksanut katsoa, niin laita ihmeessä, jos heräsi jotain ajatuksia tai kysymyksiä, niin tohon kommenttiboksiin alas, tohon videon alapuolelle, niin mä vastailen niihin. Ja laita ihmeessä peukkuu, jos haluat nähdä lisää näitä videoita, niin ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla.